Kesällä mä olin yksi bileissä, jos mä tapasin yhden tyypin, joka alkoi kertoa graffiteista. Joo, siis kiinnostaa. Asioita tapahtui, ja pian mä olinkin junassa matkalla tapaamaan ryhmää graffitimaalaajia. He kutsui mut luokseen viikoksi tekemään videon graffiteista. Mä en tiennyt paljon aiheesta. Mä oon aina ollut tietoinen niistä, mutta mä en oo ikinä kiinnittänyt niihin paljonkaan huomiota tai ollut jotain erityistä mieltä graffiteista. Sen takia mä olinkin utelias tulevan viikon suhteen. Mä puhun tällä videolla paljon itsestäni. Vaikka pääaiheena ja henkilöinä ovatkin graffitimaalariryhmä, me joudun leipomaan itseni tarinaan mukaan, koska tätä videota olisi muuten liian vaikea tehdä lähdesuojan noudattamisen ja materiaalin arkaluontoisuuden takia. Äänet juoksetään. Pakko jostain. Samasta syystä tässä videossa on myös joitain lavastettuja kohtauksia. No mutta, joka tapauksessa, tuossa he ovat. Olkoon heidän nimet Petri, Mikko ja Kauko. Luonnollisestikin on selvää, että ne eivät ole heidän oikeat nimet, mutta mennään nyt niille. Jees, terve, terve. Me kuvattiin haastattelu Helsingissä viikko mun vierailun jälkeen. Mutta mennään nyt vielä takaisin alkuun. Oli maanantai, kun mä saavuin heidän luokseen. Kun heidän kanssa viettää aikaa, he vaikuttaa hyvin tavallisilta kolmelta nuorelta mieheltä. He kuvailee itseään keskimääräistä luovemmiksi, on maalanneet jo vuosia kaikenlaisia pintoja, mutta pitävät erityisesti matkustajajunien maalaamisesta. Me juotiin kahvia ja rupateltiin videon tekemisestä ja kaikesta muustakin. Kello läheni ilta 10 ja mä alkoi ramasta hieman, ja mä ehdin jo lähes unohtaa olleeni työkeikalla, kun Mikko ilmoitti, että hän olisi vielä tuona iltana menossa maalaamaan rahtijunavaunun. Asioita alkoi tapahtua. Petri ja Kauko kolisteli repuistaan spraymaaleja lattialla. Mikko haki omansa huoneestaan, jossa oli erilaisille kannoille dedikoitu kirjahylly. Mä seurasin, kun he valikoivat sopivimpia maaleja ja niihin parhaimmin sopivia suuttimia. Mä en tiennyt, että vähän niin kuin golfmailojen suhteen, myös suuttimi on laaja kirjo, josta voi valita juuri oikean tarkoituksen mukaan. Mikko käänsi vaatteensa nurinpäin, jotta niihin väistämättä lentävät maaliroiskeet ei näkyisi. Petrillä ja Kaukolla olikin jo valmiiksi päällään vaatteet, jotka he heittäisi kuvausviikon jälkeen pois tunnistusriskin takia. Mikko oli sketsannut tulevan maalauksen. Sen perusteella he olivat jakaneet toisilleen työtehtäviä. Yksi keskittyisi taustaan, yksi hahmoon, yksi teksteihin. Ratapihaa lähestyessä puhe vaimeni kuiskauksiksi. Me oltiin jo etukäteen sovittu, että mä en Ylen toimittajana voisi tulla aidan toiselle puolen. Joskus piti antaa kamera heille, että he voisivat itse kuvata joitain kohtia. Siitä huolimatta mä huomasin olevani erityisen virittäytyneessä tilassa. Pikkasen on silleen agenttifiilis. Ollaan on jotenkin henkisesti valmistautunut siihen, että tässä joku tulee ja pitää juosta karkuun. Ja nyt saapuu taas juna. He maalasivat heidän krevinsä sanaa, ja heidän liikkeistään päätellen oli selvää, että he olivat tehneet tätä aiemminkin. Kyllä tavallaan jokainen graffiti on mulle tietynlainen yksilövapauden symboli. Tehdään itse kaupungista oman näköinen, eikä kysytä siihen lupaa. Sä oot niin kuin näkymättömästi kaiken aikaa näkyvillä. Joo, siinä on se mystiikka, mikä on ehkä siinä just nimenomaan se juttu. Mistä mä ehkä eniten yllätyn aina, niin on se, kun aamulla koko yön valvoneena joku kallion täällä istuskelee. Ja sitten sieltä jumalauta rullaa yhtäkkiä aamuruuhkassa paneeli, jonka sä oot ollut viime yönä tekemässä. Itelle se tulee aina niinku jotenkin yllätyksenä, että oho, mitä vittua. Sitten sä katot silleen niitä ihmisiä, että... Ja sitten ne on ihan silleen niinku, mitä tää nyt on? Se oikeesti järsittää niiden semmoista niinku todellisuutta. Niin se on semmonen niinku hetki, mistä mä saan kikset, että niinku vittu jes, mä oon onnistunut tässä. Se on mulle tapa, mitä mä pystyn purkaa itteeni. Se tuntuu mulle todella luontaiselta ja melkein yhtä pakolliselta kuin joku seksiharrastaminen. Me pistetään tähän ihan vittu kaikki meidän elämästä. Mut silti ei me haluta mitään kultamitalleja tai siis silleen, niin. Että mun mielestä kansan on oikeus tavallaan nähdä vähän, mikä meidän meiningin taustalla on. Tai saada edes kurkistettua vähän sen sinne niin. Ja sit tää on vaan meidän kolmen ajatukset, miten me nähdään graffiti. Kenenkään muun puolesta ei sanota tässä yhtään mitään. Jep. Meidän palatessa junalta kävelytyölle me kohdattiin nainen, joka kertoi tietävänsä, mitä me oltiin tekemässä. Mä haistan, mitä maalasitte.
Lenita, hei, hyvää iltajatkoa. Hyvää iltajatkoa teille. Meidän kävelesi pois. Mikko kääntyi katsoa takaisin ja näki, kuinka nainen kaivo puhelintaan taskustaan. Onko se räplää kuin räplää nyttenkin? Ei vittu, me kaikki pinkastiin pakoon ja poljettiin sivureittejä takas kämpillä. Kolmikko kävi tyytyväisen olosena läpi työn vaiheita ja vaihtoi ajatuksia niiden onnistumisesta. Ei ole mitenkään erityisen haipeissa, vaan ainoastaan niin, että on tehnyt hyvälaatuisen plussan puolella olevan rehdin työpäivän. Sitten me mentiin nukkumaan. Huomenta. Heräsi just täältä kämpiltä, kello on jo jotain puolilta päivin. Noit muut nukkuu tuolla vielä. Mä en tuntenut heitä vielä kovin hyvin, mutta pitkään nukkuminen tiistain vaikutti siltä, että oli kyse aika elämäntapaisesta harrastuksesta. Myöhemmin me keskusteltiin hieman alustavasta päivän ja viikon suunnitelmasta. Tulevien päivien aikana hän halusi näyttää mulle laaja-alaisesti erilaisia maalauspaikkoja junameluaidasta hylättyyn rakennukseen. Ajatuksena oli, että viikon päätteeksi he maalaisi matkustajajunan. Matkustajajunan maalaaminen on kuninkuuslaji verrattuna edellisöiseen rahtijunaan. Mä taas pyörisin mukana kamerani kanssa ja tallentaisin kulttuuria. Mä pistin viikon aikana merkille, että toisin kuin ensimmäisenä yönä, graffitin elämäntyylinä ei ole mitään päivittäistä kommandolarppaamista. Useimmiten se vaikuttaa olevan vaan mukavaa yhdessäoloa. Epädramaattisuudessaan se on graffitikulttuurin vähemmän käsitelty puoli. Mikko kertoi, että kesäisin hän baareissa käymisen sijaan usein pyytää jotakuta kaveria ulos maalaamaan. Ja sitten he särpii olutta, kuuntelee musiikkia ja juttelee ja maalailee. Mä tulkitsin niin, että graffitikulttuurissa yhteisö on melko isossa roolissa. Kun mä seurasin heitä, yksi mun ensimmäisestä huomioista oli, että ulkona kävellessään he skannasi ympäristöään ihan eri silmin kuin minä. He saattoi kiinnittää huomiota johonkin sähkökaapin kulmassa olevaan tagiin ja päivitellä tutun maalarin kuulumisia. Mä mietin, että graffitin salamyhkäisyys varmaan pakostakin yhdistää tekijöitä, että tavallaan heittomerkeissä piireihin päästäkseen pitää voittaa jollain tasolla muiden luottamus. Joka tapauksessa nimittäin lain rajapinnalla silti oltiin paljon. Näin esimerkkinä he kaikki toisinaan näpisteli esineitä. Esimerkiksi maaleja oli heidän mukaan pakko vohkia, koska muuten heillä ei olisi riittänyt niihin mitenkään rahat. Ja maalata heidän oli heidän mukaan pakko. Mutta mitä näpistelyyn tuli, he kertoi varastavansa vain isoista ketjuista, jotta katoavat esineet heidän mukaan menisi hävikin piikkiin, eikä heidän mukaan siten vaikuttaisi yksittäiseen ihmiseen. Ylipäänsä heillä oli aika vapaamielinen suhtautuminen sääntöihin ja lakeihin, ja joskus se sai mut itseni vähän mutkalle. Miksi te tätä yritätte avata? Jäin lakeista. Ajajan. Esimerkkinä siitä oli operaatio, jossa he ensin irrottaisivat junameluaidasta graffitia estävät ritilät. Sitten maalaisi aitaan ja lopulta asettaisi ritilät takaisin paikoilleen. Koitetaan tuossa karkasti, niin ei ole sitten mitään hätää. Eniten mun kuumottaa se, että meillä ei jää yksikään tämmöinen vittu rautajuttu niinkään raiteelle. Että se vittu pitää ehkä junalle ja vittu se juna suistuu raiteelta. Ja siis niin katsella, tiedätkö? Siinä todella haitettiin aitaa, jonka korjaamiseksi ja maalin pesemiseksi pois rataliikenne olisi varmasti pakko pysäyttää. Se ajatteli varmasti aiheuttavan konkreettista haittaa ulkopuolisille ihmisille. Myöskään radalla olemisen vaarallisuutta itsessään ei voisi unohtua. Ja mun mielestä oli kiinnostavaa se, että riskien tiedostamisesta huolimatta he halusi tehdä sen. Et se. Ne luvattomat jutut on niinku se paikka, mihin ne kuuluu. He tekee siitä sen graffitin. Se on kasvanut sen laittomuuden ympärille. Tai siinä kohtaa mun mielestä sitä kulttuurista puuttuisi sen ydin, jos se olisi pelkästään laillista. Ja jos graffiti olisi laillista, niin ei se herättäisi samalla lailla tunteita. Se on siis osa graffitia, että se herättää mielenkiintoa ja vihaa ja niin, mielipiteitä. On katsottu aikatauluista, että tuolta tulee juna ja sen jälkeen ei pitäisi tulla 17 minuuttia junia. Nää partyyppi odottaa tuolla puskassa. Ja sit yks kattelee täältä ylempää. Ja toi voi olla vähän kinkkinen paikka, jos ne ei ehdi maalata loppuun asti, sit se juna tulee. Mun isä sanoi tänään, mä puhuin sen kanssa puhelimessa, mä oon tekenyt tätä haastista, joka ei ole niin vihkiytynyt kulttuuriin. Sit se vaan kertoi, kuinka se oli maalannut sen talon seinään. Et jos siihen joku tekee graffitin, niin se kyllä suuttuu. Mikä sun isän osoite? Tuommoista henkilökohtaisesti jutut, joku
jonkun silleen talo tai henkilökohtainen niin kuin henkilöauto tai mikään tällainen. Yksityisomaisuus. Niin, yksityisomaisuus on semmoinen, että ehdottomasti ei. Ja arvorakennukset on toinen, mihin en ainakaan itse lähtisi koskee. Ihmiset jotenkin argumentoi usein sitä, että graffiti on todella perseestä sen takia, että yksityisomaisuuteen kosketaan ja kaikki arvorakennukset töhritään. Kun se on kuitenkin suuri osa graffitimaalareista, jotka on oikeasti asialle vihkiytyneitä ja motivoituneita tekee, niin ei ne noita juttuja tee. Mm. Mut silti graffiti on mulle tietyllä tavalla kuin vapaus, niin mä en ole mikään moraalin vartija kertomaan sitä, että mihin joku ihminen saa maalata ja mihin ei. Nyt on mielestäni tiukat paikat. Tässä on vähän sairaasti meteliä ja todellakaan näytä miltään VR:n työntekijöiden toiminnalta. Ja tässä oli joku koiran ulkoiluttaja pariskunta, joka siis toi mies jäi nyt katsomaan. En ihmettelisi yhtään, jos joku soittaisi virkavallan paikalle tai vartijan tästä näin. Joo. Kun aina jos on tapahtunut jotain tällaista juttua, mikä päätyy internettiin, vaikka Facebookiin, siitä on isot keskustelut monesti siellä, niin on tosi mielenkiintoista lukea. Siis siellä on niin paljon, monesti löytyy kommentteja, missä jengi on silleen, että olisi vittu, toivottavasti nuo tyypit olisi jäänyt junan alle. Ja semmoista, niin kuin, että nämä tyypit pitäisi tappaa. Siis ihan käsittämättömiä, niin kuin edes läpällä sanoo jotain tollasta siitä, että se juna on saanut yhden maalikerroksen lisää. Graffiteista ollaan aina todella negatiiviseen sävyyn tehty uutisia. Niin sitten ne tavallaan luo sen mielipiteen sen mukaan. Annan sille, että okei, laki sanoo, että näin ei saa tehdä, niin siinä kohtaa tämä on täysin väärin ja tämä on ruma teos. Mutta minkä takia pitää maalata vaikka junia? Osa musta ajattelee, että se kuulostaa vähän semmoiset niinku veren kaivamisesta nenästä. No, jäten tahtoin aiheuttaa mahdollisimman paljon silleen hallaa. Siis niinhän sitä ajatellaan, että siitä aiheutuu paljon enemmän haittaa. Tai silleen, että periaatteessa aiheutuu, koska sit vaan oikeastaan se suhtautuminen ja se linjaus, mikä siihen on tehty, että ne on pakko saada heti pois liikenteestä. Ei se haittaa olisi läheskään niin iso, jos ei niitä heti olisi pakko pestä sieltä pois. Kun se ei oikeasti haittaa mitään. Se ei ole satuttanut ketään henkilökohtaisesti. Joo, se on vahingonteko. Se on silleen niin kuin jonkun toisen omaisuutta on sotkettu, mutta se ei ole vaarallista sille junaliikenteelle. Se ei niin kuin ole vaaraksi kellekään istussa junan kyydissä, missä on niin kuin paneelit vedetty siihen. Ja se on ihan käsittämätöntä, että jengi toivoo, että tyyppien pitäisi kuolla ja joutuu vankilaan sen takia, että ne on maalannut graffitin siihen, mihin se ei niiden mielestä kuulu. Tuolta takana on taas joku koiraulkoiluttaja, joka kattelee erikoisen epäilevästi toimintaa. Hän nyt juoksi tänne. Pakko josta pois. Seuraavat päivät oli tosi hektisiä. Kerron nopeasti, mitä kaikkea tapahtui. Yöllä he maalasi meluaidan ja laittoi ritillä takaisin paikoilleen. Ja heti herättyä lähdettiin taas toisaalle. Sitten he kävi vielä ekan yön rahtijunavaunulla, joka piti maalata uudestaan, koska aiempi maalipinta oli kosteuden takia valunut pilalle. Me oltiin niinä päivänä jatkuvasti liikkeessä ja mä olin aika uupunut, koska kaikki oli uutta ja me jouduin olemaan oikeastaan kaiken aikaa kamerani kanssa valmiustilassa. Oli pakko ottaa etäisyyttä kaikkeen ja saada vähän omaa aikaa. Ja siispä mä menin kaupungille oleskelemaan ja kirjoittamaan muistiinpanoja puhtaaksi. 1212. Mä oon miettinyt ton sanomisia siitä, että minkä takia ei voisi olla graffiteja. Siis oikeassahan hän on siinä, että ei se niinku mitenkään estä se maali kerros itsessään sen junan liikkumista tai vaaranna matkustajien turvallisuutta. Mut musta tuntuu, että mä en siltä oikein tiedä, mitä ajatella tuosta junien maalaamisesta tai tuosta meluaita hommasta, koska musta tuntuu, että siihen liittyy niin paljon erilaisia käytännön kysymyksiä, joista mä en tiedä. Mutta mä oon miettinyt pintojen maalaamista yleisellä tasolla. Mun mielestä maalittomat betoniseinät mielletään normaalina. Ja niin ilmaantuva graffiti rikkoo rauhaa ja vallitsevaa järjestystä. Mutta mä mietin, että eihän harmaa seinä ole mikään luonnonlaki. Sen sijaan joku taho on jossain joskus päättänyt niin, että yhteiset pinnat pysyy maalittomina.
Periaatteessa mun käsittääkseni yhtä hyvin oltaisiin voitu päättää niin, että kansalaiset saa vapaasti maalata pintoja. Mä mietin, että pintojen pitäminen maalittomana on samanlainen statement kuin se, että joku haluaa maalata niitä. Maalittomat harmaat pinnat on vaan niin totuttu näky, että sitä ehkä pidetään normaaliksi miellettynä luonnontilana. Mä tutustuin graffitien historiaa ja nollatoleranssilinjaa ajaneeseen Stop Töhryille-kampanjaan Helsingissä. Kampanjasta kertovassa Vain muutaman töhryn tähden pamfletissa kirjoitetaan, kuinka graffitin rantautuessa Suomeen 80-luvulla maalauksiin suhtauduttiin uteliaalla suopeudella. Graffitit eli seinämaalaukset ovat Helsingissä päässeet ensimmäistä kertaa luvallisesti koristamaan julkisia tiloja. HKL on ostamaansa nykytaiteeseen tyytyväinen, mutta ratkaisevan tuomion antavat metron käyttäjät. Jos se on myönteistä, niin minä luulisin, että me voimme tätä linjaa jatkaa. Kyllä, minusta ihan kiva. Se on uutta, mutta mä tykkään tosta. Ihan kiva. Suhtautuminen kiristyi 90-luvun puolella, kun Helsinki valmistui saamaansa titteliin vuoden 2000 kulttuuripääkaupunkina. Päättäjien mielestä graffitit ei sopinut imagoon, ja niin ajauduttiin nollatoleranssiin niin sanottuja töhryjä kohtaan. Kun sä katsot tätä kaupunkiympäristöä, niin onko täällä jotain semmoista laillista, joka kuitenkin on niin rumaa, että voisi ajatella, että se on rikollista? Ei. Vuosia 98-08 välillä Helsingin kaupunki käytti yli parikymmentä miljoonaa euroa vartioinnin lisäämiseen sekä luvallisten ja luvattomien graffitien, tai töhryjen, niin kuin kaupunki niitä kutsui, putsaamiseen. Suomessa arvioidaan olevan noin parisen sataa aktiivista töhriää. Seurataan töhryn tekijöitä, töhriä jengien liikkeitä. Ja kun he rupeaa töhriin, niin me otetaan heti kiinni. Onko olemassa pyhiä paikkoja? Ei. Tämä on siis tilanne. Monista Tiukka linja keräsi paljon kritiikkiä. Helsingin rakennusviraston Stop Töhryille-kampanja juhli tänään 10-vuotista taivaltaan. Vaikka kaupunki on siistiytynyt, on sota graffiteja vastaan vuosien varrella kärjistynyt barrikaadin molemmin puolin. Me halutaan vaan näyttää, että meidät on leimattu töhryksi koko nuorisokulttuuri ja vapaa. Sittemmin suhtautuminen luvalliseen graffitiin on läpi Suomen loiventunut. Helsinkiin avataan huomenna kaksi graffitiaitaa. Graffiteja voi luvallisesti maalata vaneriaitoihin Suvilahdessa ja Kalasatamassa. Luvaton graffiti edelleen on luvatonta. Vain muutaman töhrön tähden pamfletissa esitetään mun mielestä ajaton kysymys siitä, että kuinka moni kaupunkilainen koki graffitisodan kiivaimpina hetkinä, että valtavia rahasummien syytämisellä maalausten poistoon enää oikeastaan palveltiin heidän etujaan. Toisaalta mä mietin, että kuluja ehkä ei olisi niin paljon, jos ihmiset ei ottaisi oikeutta omiin käsiinsä ja maalaisi yhteisiä pintoja. Graffitikeskustelu on käyty Suomessa vuosikymmeniä ja se on ainainen toisaalta keskustelu. Mua kiinnosti kuulla, mikä oli kolmikon näkemys siihen kaikkeen. Et jos se järkyttää sua, niin se on mun mielestä ihan vitun outoa. Et se on niinku tosi vitun kummallista, että minkä vitun takia se järkyttää, koska se on vittu väriä seinässä. Sitä katsotaan niinku rahan kautta ja sitä katsotaan omaisuuden kautta. Niistä nähdään vaan oikeastaan just menekkinä. Ei silleen, että mitä se tuo kellekään, mitä se tuo näille tyypeille, jotka on maalannut. Ei. Tai mitä se voi tuoda sille, ketä sen näkee sen joskus, kun se menee siitä mestasta ohi, mikä on maalattu. Biisit jossain junankyljessä, niin varmaan suurimmalle osalle on silleen, että ne miettii, että ihan hirveätä paskaa. Mut sitten on kuitenkin se osa, joka fiilistelee sitä, ja mä itse fiilistelen sitä. Niin. Tavallaan varmaan se, että se on niin kuin yksinvaltaa tai yksilön niin kuin persoonan näyttämistä jossain pinnassa. Julkisessa tilassa. Niin julkisessa, kaikkien yhteisessä tilassa, niin varmaan järkyttää sitä yhteiskuntaa. En mä tiedä sitten. Voisiko tietyllä lailla vertaa siihen, että sulla on joku orkesteri, mistä jokainen lukee nuotit, mitä jokainen soittaa. Ja sitten siellä onkin yksi, ketä lähtee sooloilemaan jollain trumpetilla sinne väliin. Luoko yhteiskunta jotenkin semmoista niin kuin yhteisajattelua, että se on jotenkin väärin, että joku tulee ei-sovittuun paikkaan toteuttaa itteensä niin kuin omana persoonanaan? Mä oon oppinut täällä ollessani, että joskus graffitin maalarit saattaa tehdä T-paidasta itselleen sen naamion. Mä kiinnostaa tietää, miten se tapahtuu. Ja mä teen tämän nyt itselleni, koska mä en voi kuvata heidän kasvojaan. Kun nuoret miehet on samassa tilassa riittävän kauan, jutut siirtyy jehrä-tasolle.
Me oltiin aamupäivällä puhuttu jotain naisjuttuja, ja kun mä kävin sen jälkeen suihkussa, Petri huusi mun perään, että älä sitten tukin viemäriä. Mä kirjoitin mun muistiinpanoihin, että härskin huumorin heittäminen kertoo luottamuksen syntymisestä. Mä olin siitä mielissäni, koska mä koin, että mä olin päässyt tarkkailemaan läheltä ja aidosti alakulttuuria, jonka pariin toimittajana ei ihan noin vaan pääse. Ja mä odotin tulevaa yötä. Kolmikko lähtisi maalaamaan matkustajien junaa, joka olisi koko yön seisahtaneena muuan asemalla ennen sen lähtöä aamuliikenteeseen. Kulussa olevan matkustajajunan maalaaminen on syvään päähän menemistä. Sitä isompaa saalista Suomesta ei oikein voi pyytää. Ehkä Helsingin metroja ja raitiovaunuja lukuun ottamatta. Mä olin aistivinani ilmassa pientä jännittyneisyyttä koko päivän. Se tuntui kuplivammalta kuin ensimmäisen yön rahtijunareissu. He sekoitti värejä pieteetillä. Tuleva maalaus ei olisi heille töhry, vaan taideteos. He sketsasivat sitä ja puhuivat roolituksista. He puhuivat siitä, kuka on nopein tekee taustoja, kuka hahmoja, kuka tekstiä. Hieman joku ketjutuksia läpikäyvä urheilujoukkue, he suunnitteli maalauksen mahdollisimman tehokkaaksi prosessiksi. Mutta jännittyneisyys ei ole mitään takakirjaa tai ahdistunutta stressiä, vaan seikkailuun liittyvää, jotenkin poikamaista innostuneisuutta. Jälleen he vaihtoi vaatteet, tiskasi kannuista sormenjäljet pois ja kertoi jättävänsä puhelimet kämpille. Mikko kertoi eräästä maalarista, joka oli jäänyt kiinni niin, että paikalle jääneistä kannuista oli löytynyt sormenjälkiä, jotka löytyi poliisin tietokannuista. Mukana olleen puhelimen teletiedot taas vahvisti henkilön sijainnin samaan paikkaan samaan aikaan, kun maalaukset oli tehty. Me voidaan myös tehdä tämmöinen tempo, että jos tätä painaa näin, niin tulee aina toi sauni. Nyt toi voi olla silleen, että ei sano mitään, se kuulettaa kyllä. Tunnelma jännitty lähestyessä määränpäätä. Mun mielikuvitus alkoi laukata ja mä koin, että mä olin päässyt susilauman tai jonkun kommandojoukon matkaan, joka valmisteli hyökkäystä viholliseen tukikohtaan. Mä olin paikantanut saalien ja lähestystä yön pimeydessä. Saalista vartioitaisiin, mutta kukaan ei tietäisi missä ja milloin isku tapahtuu. Tuossa on joku parkkis tuolla takana. Siellä on jengi sisällä. Kato vittu, niin muuten on. Onko se porukka? On, tuossa on joku stiku tuossa edessä. No, pistäpä se vaan pois. Millä todennäköisyydellä te pääsette maalaamaan? Kyllä se näytti äsken ihan siltä, että mentiin siitä ohi vaan katsomaan. Kyllä se on ihan silleen ehdottomasti tehtävissä. Mut mennään kun niin tsekkaan vielä lähempään, siinähän selviää. Ei takki auki. Joo. Varmaan semmonen 40-30 minuuttia me vähän katsellaan siinä ja sitten me ruvetaan toimimaan. Sut jätetään sinne johonkin holleille. Joo. Jos sieltä tulee joku vartija tai poliisi, niin mikä sitten on teidän suunnitelma? Mihin te menette? Me ollaan käyty lenkillä. Me juostaan niin lujaa eikä katsota taaksemme. Yritettekö palata auton luo vai? Monen mutkan kautta. Se on ihan tilanteen tullen, että mistä suunnasta tulee ja millä tavalla, mistä etäisyydet me nähdään se. Päästäänkö me saman tien sujahtaa ennen kuin se tajuaa, että me ei sulla maalattu mitään. Se on tilanne elämä. Mitkä fiilikset nyt tällä hetkellä on? Siis jännittääkö vai niin kuin, miltä nyt tuntuu? Aika varma fiilis. Mun mielestä fiilikset on. Mä huomaan, että mulla alkaa pikkuhiljaa aistit herää. Kaikki aistit on erittäin vahvana. Koko ajan alkaa pikkuhiljaa vilkuilee ympärille. Kuulee kaikki äänet todella tarkasti. Aika metsästäjä keräilijä fiilis. Vähän kuin olis menossa tekemään jotain. Mitä sitä sanoisin? Ei. Vähän kaunista. Seikkailufiilis. Niin. Itsellä on semmoinen fiilis, että mielenkiinnolla odottaa, että miten tässä käy. Mielenkiinnolla odottaa myöskin, että mitä sitä itse tulee luomaan sinne. Pelottaako? Ei. Mä oon puolinen valinnut. Joo. Pelkoa ei ole. Jännitystä on. Mutta sen kuuluukin olla. Tiedät, tuntee olevansa elossa. Ja tästä tilanteesta mä nautin. Todellakin. Kyllä.
Hyvä. Mennään sinne mennään. Mennään ylittää itsemme. Me sovittiin, että mä jäisin odottamaan muuan parkkipaikalle. Mikko kävi rakennuksen kulmalla ulostamassa. Onko tämä yleistä? Juutokertainen. Normaali tapa. Tuntelmansa elossa. Tämä on aina paikallinen rituaali. Se kuulemma oli luonnollinen jännityksestä kumpuava kehollinen reaktio tosihommiin ryhtyvien graffitimaalareiden keskuudessa. He lähti ja mä jäin odottamaan. Tällä kertaa tilanne tuntui aivan eriltä kuin kuolleella rahtijuna ratapihalla. Tällä kertaa aseman liepeillä näkyy elämää. Se, mitä mä koen sen koko valmistelu ja varsinkin jollekin jaardille lähtö, niin siinä tulee tosi semmoinen elokuvamainen tunne. Mutta se hetki, kun sä teet niitä, niin sulla on tavallaan niin kirkas mieli tai semmoinen, että niin kuin musta ainakin tuntuu, että mä en niin kuin mieti vittu yhtään mitään, mitä mä teen. Se vaan tapahtuu. Siis se on semmoinen tila, mikä on jälkikäteen tosi vaikea kelata. Se hetki, kun sä aloitat ja sä lopetat, että mitä siinä tilanteessa tapahtuu. Se kaikki väli. Se on vähän niin kuin sitä, että sä oot tiedottomassa tilassa, mutta silti todella tietoisessa tilassa. Se on just näin. Kun joka tapauksessa on tosi paljon miettinyt niin kuin sommittelua ja sitten sitä, että miltä se tulee näyttää, mutta sitten sä et kuitenkaan muista, että miltä se näytti. Niin. Sitten sä vaan näet sen yhtäkkiä ja sä oot sillä lailla, no joo, aika vitu hyvä. Nyt ne lähti joku niin kuin jo 1,5 tuntia sitten liikenteeseen. Nyt muakin alkoi jännittää aika paljon tämä tilanne. Jos joku vartija tulee kysellä, että mitä mä tässä teen, niin mitä mä sanon? Mä voin sanoa, että mä oon fiilistelemässä yötä, mutta mä en usko, että se on kovin niin kuin uskottavaa. No, jos mä vaikutan itse epäilyttävältä, epäilykset herää, että tuolla tapahtuu jotain. Sydän hakkaa huolella nyt. Mun pitää käydä kakalla. Jos sä koko päivän mietit, että me tilalla tekee tai yöllä, ja se on tosi stressaava, jos ajatella sitä, ja se tilanne on stressaava, kun sä oot tekemässä niitä, mutta silti se samaan aikaan laukaisee sitä stressiä, kun sä päästelet sieltä kannus niitä höyryjä. Siinä vähän niin kuin pääsee sellaiseen niin kuin metsästäjä-keräilijä-fiilikseen, että siinä on niin kuin kaikki aistit valmiina ja sä oot niin kuin valmiina juokseen hoies ihan vitun täysiä ja niin kuin riskaan kaiken sen takia, että sä meet maalailemaan ja väritteleen sinne sitä junaa. Ootko jäänyt kiinni? Oletko juossut karkuun? Miltä se tuntuu? Siinä hetkessä sä et tietenkään haluaisi olla siinä hetkessä. Sekin tietyllä tapaa kuuluu siihen, että jos sä oikeasti meinaat paljon tehdä, niin sulle tulee tilanteita. Siitä voi tietyllä lailla jopa nauttia. Ehkä vähän sadistisesti, mutta semmoinen, että se on todella alkukantainen tila. Ihan sama, mikä on ollut, kun sä oot jossain metsässä asunut ja joku peto on ollut sun kintereillä. Ja se tavallaan värähtely, minkä tuntee kehossa, niin on jotenkin todella taianomainen. En mä tiedä, musta ainakin tuntuu, että kyllä mä Cooperin juoksisin paljon paremmin, jos se nahkapää olisi mun perässä. Yeah. Pois ajaessa kaikki jännitys laukesi voiton riemu lepi autoon. Mitä meni? Sä oot kyllä vähän järkyttyä huomenna. Mitä meni? No meni meinaa, nyt meni meinaa. Nyt voi sanoa, että nyt tuli kalaa meinaa. Maalaus oli sujunut ongelmitta ja he oli tyytyväisiä työn tulokseen. He juhli metsästysoperaation onnistumista ja muhkeaa saalista. Oluttölkkejä sihaltettiin auki ja maalauksen vaiheita ja kommeluksia käytiin seikkaperäisesti läpi. Siis mitä vittua nää äijät on ihan saatanan koneita, mitä vittua? Eli te olette maalattu mitä ilmeisemmin. Oli kyllä todella tyyntä. Näkyykö siellä ketään siis? Näkyy itse asiassa yksi kaljupää näkyy. Ja muutaman raiteen päästä, en mä tiedä. Kävi siellä aseman platformilla. Se oli kyllä, nyt oli vittu toimintaa ja tovinaa. Vittu terve! Ei voi muuta sanoa, mitä vittua. Tuo lauta kyllä on fiiliksissä. Vittu terve! Saatana hetty entit, saatana, sinne tuli vittu terve. Sitten aina jonkin aikaa
on tavallaan vielä se adrenaliini, mutta sitten kyllä mä tunnen sen, kun se alkaa laskea. Ja sitten mulla tulee sellainen levollinen olo. Ja sitten mä olen... Siinä tulee sellainen jälkiväsy sen kaiken nautinnon jälkeen. Eikö silleen rohkea olla? Joo. Yllättävän lähellä oikeasti laukaa. Niin no, tai sen jälkitunnetta. Niin, seksin jälkeistä tunnetta. No mä uskon, että toi on aika sama huuma, mikä voi tulla monilla ihmisillä, jotka tekee jotain vaikka ekstriimiurheilulajeja. Tai siis kun... Vaikka laskuvarja hyppää tai tällainen, ja sen jälkeen kun sä oot tullut takaisin maahan, maan pinnalle sieltä korkeuksista, niin se voi olla se, mikä on ehkä se, että kun me ollaan poistettu jostain ratapihalta sen jälkeen, kun ollaan saatu duunit valmiiksi, niin aivan varmasti siinä on myös semmoinen niin kuin jälkiraukeus niillä, kun ne pääsee maan pinnalle. Innostus aamujen tapahtumista oli levinnyt myös muuhun, ja sen jälkihäkku tuntui vielä, ja mulla oli hyvä pollea olo. Mä havahduin siihen, että vaikka mä olinkin ollut vaan tarkkailijana, mä en nähnyt ympäristöä ainoastaan rakennuksina, vaan pintoina, joita voisi käyttää omana leikkikenttänä. Samaan fiilistä mä olin tulkitsevinani, kun mä kuulin kämpillä Petrin tokaisevan ihan sivumenneen hänen jalkansa haisevan Vaasan jardilta, eli siis Vaasan ratapihalta. Se kuulosti mun mielestä ammattijargonilta, jonka vaan harvat ja valitut asiaa vihkeytyneet käsittää. Vaasan ratapihan tuoksun tietää ensisijaisesti siellä työskentelevät rautatietyöläiset, mutta Petri sanoi jardi ja kavensi joukon vaan raittereihin. Kuka muu muka tietää, miltä Vaasan jardi haisee, kun puskissa lymyily ja kuiluissa hiippailu vraitteri? Mä tulkitsin niin, että tuollaiset ilmaisut kielii siitä, että vraitterina ikään kuin hallitsee koko Suomea. Että on vähän niin kuin joku öisessä Suomessa liikkuva cowboy, joka ottaa sitä haltuun omin ehdoin. Hyvin elokuvalliselta tuntuneen adrenaliinin täyteisen edellisyön reissun jälkeen musta tuntui, että mä kykenin ehkä hieman aistimaan, minkä takia elämäntapa on monelle niin koukuttava. Tuntui erikoiselta pudotukselta palata Helsinkiin intensiivisen viikon jälkeen. Usein etäisyyden ottaminen ja pieni tauko tuo kuitenkin terveellistä perspektiiviä kokemuksiin, ja niin myös nyt. Mä oon nyt miettinyt jonkin verran näitä asioita, ja mä kerron siitä kohta. Mutta mä oon nyt matkalla Helsingin rautatieasemalle. Mä nimittäin siis en voinut kuvata sitä heidän maalaamaa junaa, mutta mä oon saanut sisäpiirin vinkkejä, että en ole saapumassa toinen juna. Ja mä menen nyt tonne asemalaiturille tekevään haastatteluja ja kuvaa sitä. Mä aloin miettiä, että sen meidän paluumatkan aikana ratapihalta kukaan siinä autossa ei kyseenalaistanut teon oikeutusta. Kukaan ei pohtinut ääneen, minkälaista vaivaa ja minkälaisia kustannuksia maalauksesta oikeasti koitu. Maalauksen nähtiin piristävän muiden arkea ja oli siten oikeutettu. Mutta miten ne saattoi olla niin varmoja, että se uskottu arkea piristävä vaikutus oli haittoja suurempi voima? Maalauksen jälkeen ne puhui siitä, että niin ja niin monet ihmiset tulisi näkeä sen. Heidän laskutavan mukaan näköitä oli yhtä paljon kuin ihmisiä, jotka juna ohittaisi. Mun mielestä tämä oli hyvin ongelmallinen laskentatapa. Se, että oman näkökentän läpi menee joku maalaus, ei vielä tarkoita sitä, että henkilö rekisteröisi ja aktiivisesti katsoisi sitä. Saatikka maalikkona painaisi Grevin nimen mieleen. Mä mietin, että voi ehkä olla helppo elää oman rytmiin ja sääntöjen mukaan ja irtisanoutua normeista, ja silloin myös sulkea pois itse kritiikki. Mietin, kuinka ehkä korruptoivaa omalle ajattelulle on se, että tekee vähintäänkin kyseenalaisia asioita, jotka kokee palkitsevana. Pystyykö sitä omaa toimintaa enää näkemään muiden vinkkelistä? Sori, voisin mä haastatella teitä nopeasti, mitä tunteita tämä herättää teissä? Vai herättääkö mitä? En mä tiedä. Mä en tiedä, onko tämä tehty niinku tahalteen vai niinku, onko toi silleen... Ai siis, se on tehty viime yönä. Okei, se ei niinku ilkivaltaa vai? No siis, se on määritelmällinen kysymys, mutta siis ei se mikään VR:n tilaama ole. Et siis niin. Luvattomasti tehty. En mä tiedä. Mä en oikein osaa vastata. Mä en oikein herätä musta hirveesti niinku mitään. Joo. Okay. Mä niinku ihan... Mä tiedän. Toistavaa, kiitos paljon. Hyvää viikonloppua. Samaa. Sinne meni Sependolino pestäväksi maalauksineen. Se ei ehtinyt montaa tuntia elää. Kolmikko saapui mun luokseni Helsinkiin viikonlopuksi. Me kuvattiin sen aikana vielä yksi maalausreissu sekä haastattelu. Niin mitä mieltä te olette tuosta
viikosta, mikä nyt meni kuvatessa silleen ylipäänsä? No mulle itselle antoi kyllä tosi paljon ihan niin kuin tavallaan semmoinen yhdessäolo. Sen puolesta kans niin kuin tosi antoisa viikko. Joo, ehkä se olihan meillä tosi hektistä, mutta kyllä meillä on ehkä vielä ollut hektisempiä viikkoja. Sinänsä toi oli meille kohtalaisen perusviikko, mutta se just, että kun siinä oli joku ulkopuolinen koko ajan seuraamassa sitä toimintaa, niin ehkä se siinä myös alkoi itse enemmän tavallaan kiinnittää huomioon siihen omaan toimintaan ja mitä tekee. Ja ehkä pitkästä aikaa katsoi jossain määrin silleen peiliin, mikä on tosi tervettä. Me oltiin toki keskusteluissani ja mun viikon vierailun aikana sivutettu graffitin oikeudellisuutta, mutta mä olin päättänyt kysyä asiasta suoraan vasta nyt haastattelussa. Jos te teette jonkun paneelin, niin mitä haittaa siitä koituu? No, VR:lle ensinnäkin se, että niiden pitää poistaa liikenteestä se juna. Niiden pitää vähän korvata vuoroja uusilla junilla ja totta kai sit on niille jonkin verran säätöä. Sitten ne joutuu maksaa puhdistuksen. VR on ottanut sen linjauksen, että tämä pitää korvata ja siinä saattaa mennä hetki. Niin. Mutta nyt kun se VR kuitenkin on ottanut sen linjan, ja sitten jos te maalaatte jonkun vaunun ja siitä niinku faktisesti koituu tällaisia, niin voidatteko te siitä mitään huonoa omaa tuntua? En mä ainakaan koe. Se on mun mielestä kaksi vähän selkä selkää vasten kaksi erinäistä mielipidettä. Ja että ne dikkaa meidän koristelluilla junilla kulkee. Me halutaan, että on koristellut junat liikenteessä. Niin. Se on sitten se niiden päätös. Nyt ne moralisoi meitä tässä, että ei saatana, noihan on ihan perseestä, että noi käy maalaamassa jotain junaa, mutta samaan aikaan... Kolmikko arveli, että heidän toiminta herättää vahvoja tunteita tämän dokumentin katsojissa. Mikko kertoi, että sama ihminen, joka tuomitsee heidät, saattaa kuitenkin viikonloppuyönä humalassa päätyä baaritappeluun ja hakata jonkun. Petri jatko, että hänestä on nurinkurista, että hänen mukaan väkivalta nähdään kulttuurisesti hyväksytympänä rikkeenä kuin luvaton maalaaminen. Niin, se on mun mielestä se, mikä tässä yhteiskunnassa on niin kuin jotenkin vähän vinksivonksi. Se ei ole millään tavalla ollut ketään kohtaan mikään väkivaltarikos, mikä satuttaa fyysisesti, saattaa jostain kumman syystä satuttaa jotain henkisesti. Ja toki valtiolla ja VR:llä menee rahaa niiden junien putsaukseen, mutta silleen se on kuitenkin, se on vaan maalia. Mä mietin, että sen maali kuitenkin tullaan pesemään pois ja että sen kulut menee kaikkeen veronmaksajien maksettavaksi. Mä mietin, että julkisia pintoja maalaamalla he omii päätösvaltaa niistä ylitse muiden kansalaisten. Mä mietin, että millä perustein kaikkeen pitäisi maksaa heidän huvistoon. Että meidän maalaus pestään. Niin. Mä näen, että tavallaan ne junat on yhteistä omaisuutta. Ne on osa tavallaan kaupunkiin. Ne on silleen, että ne kuuluu kaikille. Tai siis kyllähän sä näet joku Coca-Cola-mainoksenkin junan kyljessä. Tai itse asiassa kun tultiin tänne, niin ratikan kyljessä oli just Coca-Colan mainos. Oli koko ratikka Coca-Cola. Siitä Coca-Cola maksaa sille niin kuin firmalle ja sitten voi parantaa sitä junan niin kuin palveluita. No, jos mä nyt vielä silleen tiivistän, niin se millä mä oikeutan sen mun maalaamisen on se, että mä näen, että kaupunkitila kuuluu sen kaupungin asukkaille ja ylipäätään kaikille ihmisille. Eikä se ole mikään pelkästään leikkikenttä jollekin suuryrityksille, jotka voi laittaa mainoksia sinne tänne ja tohon junaan ja maksaa niistä kallista hintaa. Eihän mulla koskaan olisi varaa maksaa siitä juuri ollenkaan, mutta se, että kenelle se kaupunkitila kuuluu. Onko niinku raha loppupeleissä se, joka määrittelee kaiken moraalin? Pystytkö se sillä, että no koska mulla on rahaa, niin mä pystyn tämän jutun toteuttaa. Koska mun mielestä se ei todellakaan mene niin. Enemmän se kaupunkitila kuuluu niille ihmisille, jotka elää siellä kaupungissa. Jos mä elän siellä kaupungissa, niin kyllä mä koen, että mulla on oikeus elävöittää mun ympäristöä. Ja se on kuitenkin, se on niin luonnollinen asia ihmiselle.
jättää merkki ympäristöönsä. Mulla on, mä haluan ajatella ääneen. Onko niin, että nyt voi tulla hataraa? Mä mietin niin, että onko niin, että kun graffitin oikeudellisuutta puidaan julkisesti, pohdinnoissa peilataan usein lakiin. Mutta mun havaintojen mukaan kolmikon moraalikäsitys ei niinkään perustunut lakikirjaan, vaan johonkin heidän sisäiseen kompassiin. Et ehkä se on vaan niin, että ei niin kun ajatusmaailmat vaan silleen kohtaa tälle niin kun yleisyhteiskunnan silleen. Niin, mä näen, että se junan kyljessä oleva biisi on ihan todella oikein siihen. Niin, onko toisen mielestä se ei ole oikein siihen? No, mä teen sen sitten joka tapauksessa siihen itsekkäästi ja fiilistelen sitä. Tai mä näen, että graffiti on yhteiskunnasta ulkona oleva omanlainen kulttuuri ja omanlainen maailma, jonka sisällä ei edes pidä välittää siitä, mitä ympärillä oleva yhteiskunta on siitä mieltä. Vaikka kuinka sitä yrittäisi kitkeä, on näitä nollatoleranssiprojekteja, mutta se vaan näkee, että se tekee vaan, se saa vaan radikalisoitumaan kaikki. Ei se niin kuin poista sitä, että porukka maalaa ja tulee jatkossakin maalaa. Ja aina tulee uusia tyyppejä, jotka maalaa intohimoisesti ja duunaa sitä edelleen ja edelleen. Se on oma maailma. Ja se on semmonen, että joko sä joskus hyväksyt sen tai sit sä et hyväksy sitä ja sit sua voi se vituttaa, sit se sua vituttaa. Mut silti se pysyy. Hei, mä haluan vielä nopeasti jakaa yhden kohdan tästä haastattelusta, mikä huvitti mua. Mä nimittäin kysyin heiltä, että maalaisiko he junia, jos VR sallisi sen? Ja se kysymys pikkasen hämmensi heitä. Se on jännä kysymys, kun mä kelasin tota juttua ehkä tämän, niin kuin, tämän dokumentin takia tosi paljon. Niin kuin, että se tekee jostain syystä, jota itse ei edes niin kuin käsitä. Mutta sitten jos se olisi laillista, niin tekisikö sitä? En mä tiedä, se on jotenkin niin vitun outoa ajatella, että jos tuolla saisi maalata junia. Mutta onko niin? Teillä joku sellainen niinku poliittinen tai joku tämmöinen niinku tavoitteellisuus tässä mukana, että te haluaisitte viedä sen pisteeseen X, että vaikka junia saisit just maalata? Siinä kohtaa, kun se olisi siihen pisteeseen X, niin mä sitten etsisin uuden paikan, missä se on laitonta. Eli VR voisi estää sen maalaamisen niin, että se kutsuisi. Nyt mun pitää ottaa huikka kaljasta. Tää on liian synkkää, että graffiti olisi laillista. Mun mielestä oli kiinnostavaa heidän ristiriitainen suhde yhteiskuntaan. Toisaalta he sanoivat, että he haluavat järsyttää sen normeja ja herättää tunteita. Mutta toisaalta voi sanoa yhdessä kohtaa, että graffiti on yhteiskunnallisesti erillinen asia, eikä sillä ole mitään merkitystä, mitä siitä ajatellaan. Ja mun mielestä oli jotenkin, vaikka tämä oli vähän tällainen typerä juttu, mutta mun mielestä oli vaan jotenkin kiinnostava havainnollistus siitä, että yhteisöllössä on kyse erilaisten intressien yhteen sovittamisesta, eikä siihen taida olla mitään absoluuttisia oikeita vastauksia. Mutta kiitos siitä, että he esittelivät tämän yhden näkemyksen. Ja kiitos myös sinulle katsojille. Hei hei.